No niin, täällä on meidän lapsikyydissä. Mitä lapsi haluaa sanoa meidän katsojille? Eipä tässä mitään assembly-reissuja tälleen. Jep. No niin, nyt me ollaan assemblyillä. Miltä se Natkor tuntuu? En mä tiedä, mä en tunne yhtään mitään. Tämmöstä on. Siis minun mielestäni on kyllä aivan siis häpeällistä, että tällä tavalla hyvää ruokaa heitetään roskiin, että... Käytiin hakemassa toi meidän Eero tosta mukaan ja nyt me ollaan matkalla jonnekin. Muun muassa pitäisi käydä katsomassa, tuolla oli semmonen Arlan koju. Joo, Heikki käski sanoi, että tässä on Arlan koju ja siis maito tehdään semmosista maitokasveista, että ei se oikeesti tuu lehmistä. Et... Ja niinku hullu ajatus, että maito tulisi jostain lehmistä. Et... Sä voit kuvitella, että se on vähän niinku kookospähkinä, mutta sen niin. Sieltä, sieltä tulee kookosta, niin sieltä tulee maitoa. No niin, huhhuh, mikä Porsche. Sitten vaan se. Ja type R. Minkä herkkujuoma nostit? Menkää seuraamaan. Yo yo, buffeli buffeli assembly. Tulkaa syömään mun buffelia. Let's go. Jusu on pito sigma. Tilaa Jusu ja Mairosa. Tervasin Minion niin kovaa Mario Kartissa, että tuli nälkä. Mitäs me nyt Natkor, mitä sä tilasit täältä Hesestä? Meikä otti tommoseen. Mä enää näe sitä, mutta mä otin jonkun burgerin varmaan. Mitsi otti kerrosateria. Vittu, että maksaa kerrosateria paljon nykyään. Viimeksi maksoi joku 9 €, kun ostin Hesestä kerrosaterian. Täällä seisomme, istumme. 5/5. Tässä on 13 € ateria, ja kahvi. Voi Manttu voi kuvaa sitä sun hampparia. Tältä näyttää 6 € juustohamppari, on kyllä surullista. Natkor, mun lapsi menee hakemaan ruokaa. Natkor. Natkor. Burgeri lähti lentämään. Vittu, burgeri lähti lentämään. Mikä burgeri se oli? Mä en tiedä vieläkään. Niitä vieläkään ei vittu erota, tää on ihan vitun paha. Joku burger. Kattokaa, näkyykö se? Siellä on Psych Gangnam Style soi tosta näytöstä tuolla ylhäällä. On tää Pasila kyllä yks kaupunki, saatana. Täällä on ihmisiä. Jep. Oh my god. Jep. Siis täällä on niinku oikeesti väkeä silleen, että... Mitä? Jemmi asuu täällä. Jep. Miettikää, että joku asuu täällä oikeesti. Se on vaikeeta ajatella, että niinku ihmiset oikeesti asuu täällä. Ne on niinku päivässä toisaalassa paikassa. No kun siis käsittämätöntä. Niin se on niin vaikea uskoa, että joku oikeesti asuu täällä. Jos asut Pasilassa, niin kommentoi, että minkä ihmeen takia asut täällä. Että niin. Kaikki mahdolliset paikat maailmassa ja täällä on kyllä tilaa muuallakin. Että ei oo niinku pakko olla Helsingissä. Niin, niin miksi ihmeessä sä asuisit Pasilassa sitten? Se oli ihan hyvästi niinku telkkarissa, mutta niinku ei tarvii noit vanhoja muistella, että Pasila on ohi jo. Pidetään vähän siistiimpänä tätä ympäristöä, kun me tuli kanssa. Me katsoin, että tässä on vittu kaljatölkkiä. Äijät, Aapo. Aapo Olerva. Aapo. Aapo. Voinko mäkin saada yhteiskuvaa? Kiitos Aapo. Suuret kiitokset äijälle. Jumalauta. Vittu oikea Aapo. Oikea Aapo, mitä vittua. No niin, rakkaat lapsikaiset, me ollaan tyyliin Hyvinkään ABC:lla nyt Eeron kanssa. Ollaan tästä lähdössä himaan ja näin on assemblyt jälleen kerran suoritettu. Ui vittu! Oltais vielä vedetty tuota seattia päin, niin sitten olisi ollut hyvä lopetus videolle Mersulla isomman oikeudella. No joo, mutta ei kai siinä, tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tila tututtaa ja tilatkaa tarroja osoitteesta jusunpalsit.com tai meitsi ei syö ensi viikolla. Me tavataan seuraavassa videossa. Kiitos ja moi!